No niin, hei vaan taas katsojat. Täällä on Lassi käytetyistä potuista. Me pelataan jälleen kerran 1v1 battleja, koska te olette pitänyt niistä aika paljon ja muutenkin näistä pelivideoista. Ne tehdään sitten kun niin paljon pidätte, niin joo, ei se mua haittaa. Viime kerralla mulla krässäs peli, mutta se video tulee huomenna. Kun mä pelasin, joo. Mä laitan päivämäärät, että se tulee. En mä tiedä milloin se tulee, siihen saattaa oikeesti mennä kauan. No mä kun aion laittaa sitä. Kattokaa! Skaarihan sai vähän juttuja. Tää on aivan pääkekkulia toi ja se. Tää on. Tulikaa täältä kapsulista mitään järkevää? Tuli sieltä, oho. Tää varmaan nostaa hattu. Se on niin oikeesti harvinaista, että sieltä tulee jotain järkevää. Nää timantit kyllä houkuttelis. Aikka, kun ei täältä tuu mitään hyvää. Mä haluan parempaa juttua, mä haluan parempaa juttua. Mä en tiedä miksi, kun kaikki meidän suvussa äkäilee. Ainakin nyt täällä talossa olevista. Äkäilee ihan hullua. Mä vähän laitan tätä paremmaksi. No niin nyt. Tää parempi. Joo. Ei! Oh no. Ai haittaa. Taas kuka... Kuka fitsin King? Mä tätä ison pätkää siitä. Noobit. Mikäköhän mappi tää? Tää on semmonen aavikkomappi. Käykää videosta ja silleen. Ja käykää tilaamassa myöskin pahaviaksite ja keksiäksite. Hyviä kanavia kummakin. Mä en eritä näitä videoita syystä. Ota jalkaa siihen osu. Miksi et sä kävele? Kävele pälle. Pitäisikö tonkin opetella pelaamaan? Vaan mun... Ai siitä. Ai, mä kuolin. En kuole. Miten paljon näitä on? Tää saa, ota se. Ei, oh no. Missä se on? Siinä. Miksi en mä mukaan nähnyt sitä? Hei. Mitä? Mä sain se ammuttua. Joo. Hyvä. Tää säätät tää yksi juttu. Hetkinen, meneekö se? Ja se menee. Ei noin. Näin se tehdään. Ei se on niin vaikeeta. Oho. Hyvä. Joo. Joo. Jos sä pääsit tulemaan. Joskus käy niin, että se ei pääse tulemaan, vaikka siinä lukisi, että molemmat haluaa uusiksi. Niin ei. Pitää keksiä. Älä jaksa. Jos mä painan tosta peruutusnapista, eli kankel, niin sitten mä en voi enää pelata tätänkään. Sitten kun miettii tätä aikaa, tätä teet niin siinä mielessä. Se on kyllä vähän ikävä. Kaikkea.
Tässä vaiheessa tuli paino tosta. Olisiko se pitänyt arvata? No niin, olipa kiva. Ei minä voi sinua ättää, kun sinä olet joku vitsi hacker. Jos mun silmät pystyis mennä sivulle, niin ne olis mennyt jo tänne takaraivoon asti. Ei tulisi sieltä enää pois. Vauhtia. Ne hermot. No mennään sitten yksi peli. No ton heti pääsi. Tää on hyvä mappi. Mä menen katolle sieltä vaan mun heti kaikki. Hei. Täällä on nyt aika sekalaista väkeä. Täällä on yksi mua isompi äijä. Ja se on kumminkin oikeasti kaikista iso. Tässä pelissä voi saada. Tässä on aika ymmärrä. Oh ei se ei katolla. Oh my god. Oikeesti mä ihmettä. Ai! Mitä? Toi on se. Tää kekst. Oli... Ei. Napsvaima kuoli. Suorasta. No tää on hyvä, tää on hyvä. Siis aika kaikki brot minä aina toin keskelle. Ui! Oh my god. Onko paras? Mä sekoin jos sen oo. Eiks sä? Ei pitänyt sanoa, että mä sekoin jos mä oon. Jos sen oo. Siis sanoa, että mä sekoin jos mä oon. No ja onneksi mulla meni sanat sekaisin. Ei sun... niin jo. Tää on hover-nappi. Tos. Teekö mitä? Sun päivässä on luotot. En mä kuole sulle, älä luulekaan. Se mä jyrään sut tällä kuoliaksi. Onko nyt ekaa kerta sille, että mä oikeesti joudun juua tän tämmösen jälkeen, pottien jälkeen? Se on aika noloa. Kuolla boteille. Tai joku vaan kuolee, joku ei. Eikö sillä voi mitään? Kukas sinä olet? Get out! Haluanko toinen tippua? Oho. Haluatko maistaa tätä? Taas siitä. Opettele pelaamaan. Oot huono. Rip se, jos sä kuulet. Tai siis rip mä, jos sä katsot tähän videota. Aha. On täällä 1 vs 1. No vähän voitaisiin tietenkin. Tääkään muutakaan. Voitanko? No tietenkin mä voitan. Joo. Ei se ollut hirveän vaikea. Se ei saa nois mun damage mitään kekkosta opettele pelaamaan. Joo, mutta me ollaan otettu nyt 3 peliä tai 2 tai... Joo, en mä tiedä montako, mutta... Joo. Ei kai muuta, että nähdään ensi videossa. Mutta tilatkaa, tykätkää kanava. Moi moi.